Morjes kaikki, tässä Ville. Venäjän hyökkäys Ukrainaan on kestänyt nyt noin viikon ajan. Jo tässä vaiheessa voi sanoa, että me eletään peruuttamatonta käännekohtaa Euroopan ja maailman historiassa. Vaikka Venäjän presidentti Vladimir Putinin diktaattorius on jo kauan tiedetty, hän on nyt osoittanut lopullisesti, että on valmis käyttämään sotilaallista voimaa ja rikkomaan väkivaltaisesti ihmisoikeuksia oman utopiansa toteuttamiseksi. Putin hyökkäsi rauhanomaista sukulaiskansaa vastaan ja pommittaa jopa tavallisten kansalaisten koteja ja kyliä. Toisaalta koko muu maailma on yhdistänyt voimansa historiallisella tavalla. Euroopan unioni on toiminut kuin voideltu koneisto ja johtanut kansainvälisiä toimia Venäjää vastaan. Monet Euroopan maat, mukaan lukien Saksa ja Suomi, ovat asettaneet historiallisen askeleen päättäessään toimittaa aseita ja sotilaskalustoa Ukrainan asevoimille. Jopa perinteisesti puolueettomana pysynyt Sveitsi on liittynyt taloudellisiin pakotteisiin Venäjää vastaan. Meillä Suomessakin ensimmäistä kertaa yli puolet kansasta kannattaa NATOon liittymistä. Morjes kaikki, tässä Ville. Tänään me perehdytään Ukrainan tilanteeseen, mitä siellä oikein nyt tapahtuu ja miten tähän on tultu. Mun ei alun perin rehellisesti ottaen pitänyt tähän aiheeseen tarttua, mutta niin moni teistä on nyt tätä toivonut ja toisaalta mä oon myös hyvin tiiviisti seurannut tuota tilannetta, että miksipäs mä en siitä tekisi myös videota. Ennen kuin me mennään näihin aiheisiin, mä muistutan siitä, että jatkuva sotasisältöjen seuraaminen somesta ja uutisista ei välttämättä tee hyvää ihmisen mielenterveydelle. Jos sä huomaat itsessäsi ahdistuksen merkkejä, pelkoa tai huonoa vointia, niin se on hyvin ymmärrettävää ja luonnollista tässä tilanteessa. Myös mulla on herännyt monenlaisia negatiivisia tunteita, kun mä oon sotauutisointia seurannut. Yksi hyvä tapa lievittää tätä ahdistusta on ihan reilusti vaan rajoittaa sotauutisten seuraamista ja tehdä jotain ihan tavallisia, arkisia, mielihyvää tuottavia asioita. Eli muista, sun ei ole pakko katsoa tätä videota eikä myöskään muita sotaan liittyviä uutisia jatkuvasti. Syötöllä. Sun on lupa irrottautua näistä sisällöistä ja muistaa, että kukaan meistä ei pysty tähän tilanteeseen vaikuttamaan. Toinen disclaimeri tähän videon alkuun on se, että tilanne Ukrainassa elää koko ajan. Tää video on viimeistelty keskiviikkona 2.3., mutta mä tiedän sen, että kun mä oon editoinut ja julkaisen tämän videon, niin tilanne on saattanut Ukrainassa jo elää ja muuttua. Ajankohtaisimmat tapahtumat kannattaa siis tsekata aina luotettavista uutispalveluista. Mutta eiköhän me oteta selvää, mitä Ukrainassa oikein tapahtuu. Viime viikon torstaina eli 24. helmikuuta varhain aamusta Venäjän presidentti Vladimir Putin käynnisti hyökkäyksen Ukrainaan. Tätä hyökkäystä edelsi Putinin pitämä niin sanottu hyökkäyspuhe, joka jälkeenpäin on selvinnyt, että se oli aikaisemmin jo maanantaina äänitetty. Tässä puheessa Putin perusteli hyökkäystä omalla vinoutuneella historian tulkinnallaan. Hänen mukaansa Venäjä ei hyökkää Ukrainaan, vaan vastaa Ukrainan muodostamaan uhkaan. Putin väitti suojelevansa ihmisiä, jotka mukamas olivat 8 vuoden ajan olleet Kiovan hallinnon piinan ja kansanmurhan kohteena. Tämän puheen erikoisiin piirteisiin kuului se, että Putin väitti haluavansa denatsifioida Ukrainan, eli poistaa sieltä natsit. Yhtä kaikki tämä Putinin puhe oli harhaista sodanjulistusta lännelle ja viholliskuvan luomista harhaisella historian tulkinnalla. Viime torstain tapahtumat eivät kuitenkaan olleet Ukrainan kriisin alku, kuten tilannetta kauemman aikaa seuranneet tietää. Taustoja tälle tilanteelle voi hakea jo 30 vuoden takaa. Ensimmäinen joulukuuta vuonna 1991 Ukraina irtaantui Neuvostoliitosta ja itsenäistyi kansanäänestyksessä, jossa itsenäisyyttä kannatti yli 92% äänestäjistä. Saman kuukauden loppupuolella Neuvostoliitto romahti. Itsenäisen Ukrainan alku taival oli vaikea. Taloudellinen kehitys oli paljon sakkaavampaa kuin monissa muissa entisissä Neuvostoliiton maissa ja laman aikana 90-luvulla maa menetti 60% bruttokansantuotteestaan. Tyytymättömyys talouteen, rikollisuus ja korruptio epävakauttivat Ukrainaa ja aiheuttivat protesteja. 90-luvun loppupuolella talous kuitenkin vakaantui ja 2000-luvun alkupuolella
puolella Ukrainassa tapahtui poliittista vakiintumista. Maassa säilyi kuitenkin koko ajan jännitteet venäläismielisten ja Ukrainan vapautta kannattavien länsimielisten välillä. Vuonna 2004 venäläismielinen Viktor Janukovych voitti presidentin vaalit, mutta nämä vaalit paljastuivat vilpillisiksi. Tilanne johti protesteihin ja niin sanottuun oranssiin vallankumoukseen, jonka jälkeen presidentin vaalit uusittiin ja Janukovych menetti presidenttiytensä. Mies kuitenkin palasi valtaan pääministerinä vuonna 2006 ja valittiin uudelleen presidentiksi raskaan taantuman jälkeen vuonna 2010. Janukovych yritti jarruttaa Ukrainan ja Euroopan unionin välistä yhdentymiskehitystä. Janukovychin mukaan Ukrainan pitää tehdä yhteistyötä Venäjän kanssa, ei Euroopan unionin kanssa. Tämä käynnisti maassa laajat protestit vuonna 2013. Samaan aikaan venäjää puhuvan väestön parissa Itä-Ukrainassa kannatettiin venäläismielistä presidenttiä. Tämä tilanne eskaloitui vuoden 2014 Ukrainan vallankumoukseen, jossa venäjämielinen presidentti erotettiin ja uusi hallitus muodostettiin. Vastatoimena tälle Venäjä valloitti Ukrainan eteläosassa sijaitsevan Krimin niemimaan, mitä se oli jo kauemmin kaavaillut tekevänsä. Tämä oli Ukrainan hallituksen näkökulmasta sodan julistus. Tästä hetkestä vuonna 2014 myös alkoi Ukrainan konflikti, joka nyt viime päivinä on kiihtynyt aivan uuteen vaiheeseen. Venäjän viime torstaina käynnistämää hyökkäystä edelsi pidempiaikaiset jännitteet ja joukkojen kasaaminen rajalle. Jo viime vuoden maalis-huhtikuussa satelliittikuvista paljastui, että Venäjä alkoi lisätä joukkojaan Ukrainan rajalle. Toinen merkittävä joukkojen lisäysvaihe tapahtui lokakuusta tämän vuoden helmikuuhun. Kuukausien ajan Venäjä kielsi aikeensa hyökätä Ukrainaan, mutta etenkin viime vuoden lopulla länsi alkoi todella huolestua. Joulukuussa Biden ja Putin kävivät rauhan neuvottelut, joissa Biden teki selväksi, että luvassa on laajat taloudelliset pakotteet, jos Venäjä hyökkää Ukrainaan. Venäjän vaatimuksiin puolestaan kuului Naton vetäytyminen itäisestä Euroopasta ja vaatimus, että Nato ei laajene enää yhtään, etenkään Ukrainaan. Sitten helmikuun 6. päivä yhdysvaltalaismediat julkisti tiedustelutietoa, jonka mukaan Venäjä valmistautuu Ukrainan valtaamiseen. Helmikuun 19. päivänä Yhdysvaltojen presidentti Joe Biden sanoi tiedotustilaisuudessa, että hän on vakuuttunut siitä, että Putin on tehnyt päätöksen hyökätä. Maanantaina 21. päivä helmikuuta tapahtui ratkaiseva käänne, kun Putin piti teatraalisen tilaisuuden, jossa hän tunnusti Donetskin ja Luhanskin idän separatistialueiden itsenäisyyden, mikä romuttaa Minskin tulitaukosopimuksen ja rikkoo kansainvälistä lakia. Saman viikon torstaina aikaisin aamulla alkoikin se täysimittainen invaasio. Torstaina vain minuutteja Putinin hyökkäyspuheen jälkeen räjähdyksiä alkoi kuulua ympäri Ukrainaa. Niitä kuultiin suurten kaupunkien läheisyydessä ainakin Kiovassa, Harkovassa, Odessassa ja Donbassissa. Ukrainan tietojen mukaan venäläisiä joukkoja alkoi nousta maihin Mariupolissa ja Odessassa, minkä lisäksi risteily- ja ballistisia ohjuksia ammuttiin sotilaskohteisiin Kiovassa, Harkovassa ja Dniprossa. Venäjä itse aluksi ilmoitti, että nämä iskut kohdistuu vain sotilaskohteisiin, mutta viime päivien aikana tämä on osoittautunut valheeksi. Sotilasajoneuvoja saapui maahan pohjoisessa aluksi Senkivkassa eli Valko-Venäjän ja Ukrainan rajalla sekä etelässä Krimiltä. Hyökkäyksen alettua Ukraina julisti pian sotatilan ja Ukrainan presidentti Volodymyr Zelensky ilmoitti katkaisevansa diplomaattisuhteet Venäjään. Päiviä ennen tätä hyökkäystä julkisuudessa pohdittiin tosi paljon, että miten laajalle Venäjän mahdollinen hyökkäys ulottuisi. Onko niin, että Putin ottaisi haltuunsa vain nämä idän separatistialueet? Nyt tilanne kuitenkin selvisi, nämä hyökkäykset kohdistui kertaheitolla ympäri Ukrainaa. Nämä pohjoisesta maahan tulleet joukot etenivät kohti Kiovaa pääkaupunkia ja jo ensimmäisen hyökkäyspäivän iltaan mennessä ne olivat vallanneet Tšernobylin ydinvoimalalaitoksen alueen. Nyt näyttää siis vahvasti siltä, että minä ja Petteri Mikkonen ei varmaankaan toteuteta kesäkuussa meidän reissua Tšernobyliin.
Venäjän hyökkäyksen alettua maailmassa alkoikin sitten tapahtua nopeasti ja paljon. Suuri määrä maailman maita, muun muassa Yhdysvallat, Iso-Britannia, Euroopan unioni, Sveitsi, Japani, Etelä-Korea, tuomitsivat nämä hyökkäykset suorasanaisesti ja alkoivat rakentaa Venäjää vastaan historiallisen suuria talouspakotteita, joiden pitkän aikavälin vaikutukset Venäjän talouteen ovat romahduttavat. Ruplan arvo romahtaa. Venäjällä valta on kasautunut rikkaille oligarkeille, joiden omaisuuteen nämä pakotteet käyvät erittäin kovasti. Mutta myös tavallinen kansa tulee kärsimään köyhyydestä ja puutteesta, kun rahalla ei enää saakaan kaikkia arkeen tarvittavia asioita. Näyttää siltä, että Venäjä halutaan nyt eristää täysin kansainvälisestä yhteisöstä, mikä ulottuu talouden lisäksi jopa urheilu- ja viihdemaailmaan. Esimerkiksi FIFA, kansainvälinen olympiakomitea ja euroviisut sulkivat Venäjä ulkopuolelle. Tämän lisäksi myös kansainvälisen yhteisön tuki Ukrainalle on ollut laajaa. Iso osa maailman maista tukee Ukrainaa lähettämällä sinne sekä rahaa ja humanitaarista apua että suoraa sotilaskalustoa. Suomikin teki helmikuun viimeisenä päivänä historiallisen päätöksen lähettää aseita kriisimaahan. Meidän puolustusvoimat lähettää Ukrainaan 2500 rynnäkkökivääriä, 150 000 padruunaa ja 1500 kertasinkoa. Ukraina on päättänyt antaa aseen kenelle tahansa vapaaehtoiselle ja ihan viimeisten mediatietojen mukaan myös useita suomalaisia on ilmoittanut lähtevänsä sotimaan Ukrainan riveihin Ukrainan puolesta. Huomionarvosta on ollut myös kansainvälisten hakkerien toiminta Venäjää vastaan. Anonymukseen identifioituvat hakkerit ovat häirinneet Venäjän informaatiosotaa monin tavoin. Maan virallisia nettisivuja on kaadettu ja TV-lähetyksiä kaapattu näyttämään Venäjän kansalle, mitä Ukrainassa oikeasti tapahtuu. Ukrainaa tuetaan myös laajasti kyberrintamalla. Esimerkiksi Elon Musk on ilmoittanut mahdollistavansa parhaan mahdollisen nettiyhteyden Starlinkin välityksellä Ukrainan kansalaisille, jotta he eivät joutuisi pimentoon, kun yhteyksiä aletaan häiritä ja sotkea. Kun me nyt sitten katsotaan Venäjän hyökkäystä ensimmäisten päivien aikana, niin maailman on yllättänyt se, miten huonosti Venäjän hyökkäys on edennyt. Ukraina asevoimat on taistellut vastaan ja kovaa. Analyytikot on laajasti sitä mieltä, että Venäjä näyttää varautuneen paljon lyhyempään ja nopeampaan operaatioon. Putin mahdollisesti luuli, että Kiova kaatuisi nopeasti ja sinne saataisiin pikaisesti Venäjän nukkehallitus. Se, mihin Putin ei näytä varautuneen, on, että Ukraina puolustaa maataan ja vapauttaan viimeiseen hengenvetoon asti. Toisaalta venäläisten sotilaiden taistelumoraali ei välttämättä ole niin korkea, ja kaapatut radiolähetyksetkin osoittaa sen, että he ovat olleet suurissa ongelmissa. Ukrainalaisten taistelutahto onkin ollut ihan omaa luokkaansa. Tämä pätee sotilaiden lisäksi ihan tavalliseen kansaan, jotka on urakalla alkanut valmistaa Molotov-koktaileja. Täytyy sanoa, että erityisesti Ukrainan presidentti Zelenski on noussut sankarimaiseen asemaan, koska johtaa maatansa esimerkillä. Zelenskin puheet ovat jääneet historiaan, mutta myös hänen tekonsa ovat puheiden kanssa linjassa. Mies esiintyy somessa sotakamppeet päällä hymyhuulilla. Zelenskistä on myös tullut eräällä tavalla eurooppalaisten arvojen puolesta taistelemisen symboli. Hän onkin myös sodan keskellä allekirjoittanut maansa Euroopan unionin liittymishakemukseen, jota parhaillaan Euroopan unionissa käsitellään. Ihan viime päivien toiminta näyttää nyt kuitenkin valitettavasti siltä, että Venäjä on suuttunut, koska ei ole edennyt ja on alkanut vaihtaa suurempaa vaihdetta silmään. Tätä videota tehdessä tilanne on tämä, eli tässä kartassa näkyy punaisella Venäjän valtaamat alueet, joukkojen etenemissuunnat ja ne alueet, joilla tapahtuu pommituksia. Niin kuin tästä näkee, Venäjä saartaa Ukrainaa monesta eri suunnasta. Putinin äkäisyydestä kertoo jotain se, että viime sunnuntaina 28. päivä Putin määräsi Venäjän ydinasejoukot hälytystilaan. Hän yrittää pelotella ihmisiä ydinaseen uhkalla. Tällä hetkellä satelliittikuvista näkyy myös Ukrainan pääkaupunkia lähestyvä yli 60 kilometriä pitkä uhkaava sotilaskolonna. Pääkaupunki Kiovaa pommitetaan ankarasti. Seuraavien päivien aikana tullaankin todennäköisesti käymään kiivasta taistelua Ukrainan pääkaupungin hallinnasta. Viimeisimpiin tapahtumiin kuuluu muun muassa isku Kiovan
Ranskan TV-torniin, jolla pyritään häiritsemään maan sisäistä viestintää. Muitakin merkittäviä kaupunkia Venäjä on ottanut haltuunsa. Se piirittää muun muassa Mariupolin satamakaupunkia ja sai vastikään haltuunsa Hersonin kaupungin. Maailma seuraa tällä hetkellä hyvin tarkkana, miten pitkälle Putin on valmis menemään. Perjantaina NATO-mailla on hätäkokous Ukrainan tilanteesta. Nähtäväksi jääkin, että mitä keinoja kansainvälinen yhteisö vielä keksii tähän tilanteeseen puuttumiseksi. NATO-maihin on lisätty merkittävästi joukkoja koko ajan, mutta tällä hetkellä selväksi on tehty se, että NATO suojelee ainoastaan omia maitaan. Sotilaallista väliintuloa ymmärrettävästi vältellään, koska siitä saattaisi käynnistyä vielä suurempi konflikti maailmassa. Uskaltaako sitä edes sanoa kolmas maailmansota? Selvää on valitettavasti se, että Ukrainassa ihmisten kärsimys ja humanitaarinen kriisi on valtava ja se tulee kasvamaan seuraavana päivinä moninkertaisesti. Ukrainasta on paennut jo yli 800 000 ihmistä ja tämä määrä tulee kasvamaan miljooniin. Satoja siviilejä on kuollut ja Venäjä on jo selkeästi syyllistynyt sotarikoksiin, kun sairaaloja, kouluja ja asuinrakennuksia on vaurioitunut sen pommituksissa. Taloudellisen painostuksen ja sotilaallisen avun lisäksi onkin nyt todella tärkeää, että maailma yhdistyy auttamaan inhimillisen kärsimyksen keskellä olevia. Euroopan maiden on otettava Ukrainasta pakenevat ihmiset avosylin vastaan. Kansainvälisen yhteisön eri tasoilla, järjestöjen, kaupunkien ja maiden on tarjottava suoraa humanitaarista apua Ukrainaan. Yksittäinen ihminen voi myös tukea tätä työtä. Mä oon itse esimerkiksi lahjoittanut rahaa suoraan UNICEFin ja Punaisen Ristin hätäapukeräyksiin Ukrainaan ja Ukrainan lasten auttamiseksi. Mä laitankin näiden järjestöjen lahjoitussivuille linkin tuohon videon alle, jos susta tuntuu, että sä haluat myös osallistua tähän ihmisten auttamiseen. Silmittömän pahuuden edessä on entistä tärkeämpää, että me tehdään hyvyyden, rakkauden ja välittämisen tekoja. Alright, tässä tuli pieni tiivistys siitä, mitä Ukrainassa on parhaillaan menossa ja miten siihen tilanteeseen on päädytty. Kerro tuolla videon kommenteissa, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä sota sussa herättää. Haluatko sä lisätä jotain asioita tähän, mitä mä en käsitellyt? Tämä tosiaan oli vain tämmöinen tiivistelmä, joten paljon asioita jäi myös käsittelyn ulkopuolelle. Eli tuolla videon kommenttikentässä voidaan käydä keskustelua ihan mistä vaan tähän aiheeseen liittyen. Kiitos siitä, kun katsoit tämän videon ja paina ihmeessä peukkua pystyyn, jossa haluat, että mä teen tänne mun kanavalle jatkossakin tämmöisiä ajankohtaisia videoita, joita mä en ole aikaisemmin ihan hirveästi tehnyt. Tämmöisiä olisi tosi mukava tehdä ja vähän tuoda tietoa ja taustottaa tilanteita, joita meillä maailmassa on käynnissä. Hei, jos sä et ole vielä sitä tehnyt, niin jos mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia, mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.